meni koulusta? Ihan hyvin. No. Mitä oli ruokana? Makkaraa oli. Makkaraa. Sikojen ruokaa. Jauhoa ja vettä. Okei. Mitäs sen jälkeen? Tuli tänne ja sitten söin sitä sun kanavihannespatas. Hyvä. Hyvä, Teemu. Eikö se ollut hyvä? Olihan se ihan. No, 5 kertaa päivässä pitää syödä. Mitäs sen jälkeen? No, Peltsin faija tarjosi hampparin. Se hampurilaisen. Vittu. Siis mitä me ollaan puhuttu hampurilaisista? Me ei syödä hampurilaisia. Ei. Ja sä vaan vedit sitä isoa megaburgeria niin, että vaan rasva ja majoneisit valu pitkin poskia. Jumalauta, mitä me ollaan sovittu? Meillä on sopimus. Nyt me treenataan, eikä syödä mitään paskaa. No, anteeksi. Mitä me on puhuttu? Vittu kebabit ja pizzat ja hampurilaiset. Ne on sikojen ruokaa.